Opettajien pahin haaste on, että he opettaa liikaa. Et Syngneus aikanaan sanoi, että hyvä opettaja on sellainen, joka kuuntelee kaksi kertaa enemmän kuin puhuu. Ja tuota, meillä todellakin tämmöinen monologinen paasaamiskulttuuri on valloillaan, mitä ylemmäksi mennään koulutusjärjestelmässä. Varhaiskasvatus on erinomaista, luokanopettajat on hyvin lapsikeskeisiä, usein aktivoivia, luokkahuoneen vuorovaikutusta edistäviä. Mutta sitten jo lukiossa alkaa tämä, mitä me kutsutaan bulimia oppimiseksi, tämmöinen tankkaus, oksennus, unohdus. Ää, liikaa valmennetaan vaan kokeisiin ja ylioppilaskirjoituksiin ja luovalle ongelmanratkaisulle ja, ja, ja tällaiselle tiimityölle ja projektien oppimiselle ja tämmöisille tulevaisuuden taidoille on hyvin vähän tilaa. Lukion suurin ongelma on uupumus ja kyynistyminen. Sitä näkyy ihan tutkimuksissa. Tutkimuksissa... Katarina Salmelaro meidän tutkimuksissa, niin näkyy, että lukiolaiset ja jo 12-vuotiaat alkaa odottaa kyynistymisen ja uupumisen merkkejä. Meidän suurin haaste, jos puhun niin koulu viihtyvyydestä, on siis se, että kaikki hirveä hössötys siitä, että pikkusen pudotaan pisassa, ohi menee tällaisia, jotka jos valtioita, niin kuin Shanghai, Singapore, Hongkong-tyyppisiä, jotka on siis kaupunkeja ja hirveä huuto siitä, että nyt pikkusen laskee nämä tämmöiset tulokset. Mutta sen sijaan kukaan ei kiinnitä huomioon, että kouluviihtyvyys on romahtanut. Me ollaan OECD-maissa siellä 60-65 maasta. Ja tämä kouluviihtyvyys, kouluinto, kiinnostus, kaikki tällainen on heikkenemässä. Ja yksi meidän tärkein tutkimustulos on se, että Erityisesti jo 12-vuotiaana alkaa osoittaa kyynnistymisen oireita lapset, joilla on erityisen hyviä taitoja teknologiassa. Eli tällaiset lapset, jotka todella osaisivat luovasti tehdä jotain teknologian avulla, tuottaa jotain uutta, jos luovia, niin he kokee riittämättömyyden tunteita ja alkaa vieraantua koulusta.